Matti voit Suvi laukkaa. Ja raippa! Pam pam! Noin. Ja sit tuut vielä kerran. Suora tie. Ihan keskeltä. Hyvä. Sitten sä voit Satu antaa sen hetken kävellä. No, sit vaan Suvi aktivoit sitä laukkaa, ettei käy tolle. Ja sit tosiaan kun ootte tullut kaksi kertaa, niin sitten vaihdetaan suuntaan. Suvi tulee vielä se voltti ja tän linjan. Suvi, nyt raippaa! Aktivoi vaan! Se ei jatka sitä.